Moikka ja hyvää huomenta. Ajattelin tässä kertoa, että millaisia nämä Thaimaan sämpylät on. Kuten aikaisemmin jo mainittiin, täällä on kaikki hienoja leivoksia kaikki, mutta kun ne on ihan kuivia eikä maistu yhtään miltään. Tämä patonki on ostettu eilen kaupasta ja ajattelin nyt tehdä sen sitten tänään aamiaiseksi. Tää on aivan kivikova. Nehän on muutenkin semmosia, kun niitä syö, niin saa pelätä, että hampaat lähtee suusta, kun ne on niin saatanan sitkeitä. Katsotaan miten käy. Ootas vähän mä. Täällä on vähän pehmeitä täällä. Vähän pehmeitä täällä sisällä, mutta ei tätä kuorta saa kyllä hampaillakaan rikki. Ei näillä ole mitään. Mullakin nyt jonkin verran on voimaa, niin ei puristu mihinkään. Roskistavaraa ja paahtoleipää paahtimeen. Ruisleipääkin mulla tuolla on, mutta mä säästän niitä vähän tuo anjovista kanssa. Niin. Ei muuta kuin paahtoleipää ja nyt todettakoon, että jos Thaimaasta ostat sämpylä, se on syötävä samana päivänä. Ja nyt ei ole siitä kiinni, ettenkö mä sitä säilyttänyt oikein. Se on ollut tuossa myyntipussissa ja tässä lämpimässä. Toinen vaihtoehto, että se olisi ollut jääkaapissa ja sen verran kokemuksesta tiedän, että se menee vielä no ei se vielä huonommaksi mene, vaan yhtä huonoksi menee siellä. Eli sämpylät täällä on helvetin sitkeitä ja ne on syötävä samana päivänä kun ne tilaat ja varo, ettei hampaat irtoa, kun revit sitä purukumia suuhus. Semmoinen lopputulema tältä kertaa.